No niin, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Pelaan tämä Pokemoni. Streamit tossa hetken. Viime sunnuntaina olisi 10 tunnin breedostriimi, mutta... Mutta sen jälkeen mä oon grindaillut täällä itekseni. En oo vittu striimaa kaikkea. Ajattelin, että se menee nopeammin. Nopeammin offstreamissa se on meikä se nyt. Se yksi semmonen breedostriimi oli ihan jännä jo tähän liittyen. Mutta... Ajattelin, että mulla on vähän vielä grindaamiskeskeksi. Ajattelin, tää on tänään niinku katsaus. Tavallaan tämmönen katsaustriimi. Tänään grindaillaan hieman, mutta... Mut lähinnä tämmönen välitapaus. Eli. Silloin periidaltiin kokemalle. Silloin me tehtiin itsellemme... Sitten... Buiselimme... Hetkinen, tää ei oo sama buiselias. Siin, onks täällä siin? Itseasiassa onks se panemassa? Saat täällä panemassakin. Perkele. No kuitenkin, me tehtiin sen buiseli, millä oli Perfect IV, sit oli se Baneori me tehtiin, se oli Breedos-tarjotuksia. Ja. Sit sen jälkeen. Mutta siis nämä kaikki on tehty, päätin Electrovaira ei ole tehty sen jälkeen. Mutta kaikki on sen jälkeen oikeastaan tehty, mutta niiden avulla... Infrape me tehtiin silloin kanssa, muistaakseni silloin striimissä. Mutta... Mä käyn näin yksitellen lävitse. Siinä on Dumle. Siinä on Omarin lapsenlapsen. Mä olin tehnyt tässä välissä tämmösenkin. Tää oli vielä sitä, kun mä en ollut vielä ajatellut, en mä jaksa mitään IV-hommia tehdä. Mä pistän pari hyvää sille ja that's it. Mut... Nyt kun mä tein noin muu, niin mä innostun vähän enemmänkin. Mä tein vielä kolmannen mammos vain, josta tuli sitten Dumle. Tänään kaikki lähestulkoon samalla. Täällä ei vielä iskua laittu. Täällä on vasta Aisha Rörkuake. Mut näillä on Rockslide ja Avalanche. Täällä on samat iskut ja tuon Dumle tulee kanssa samat iskut. Mä oon muutenkaan yrittänyt vähän vaihella, mitä ne on alun perin ollut, mutta toi on vaan aika toimiva tolle. Toi noin iskut. Niin, mä annan Dumle. Dumle on isänsä poika. Tai hetkinen, tyttö. Ja isoäiti ja on kaikki nämä tyttöjä näköjään, okei. Okay. Joo, no, kuitenkin. Sitten mä tein itselleni Togekissin. Tästä ei tullut ihan täydellinen. Nimittäin, täällä on Special Luck Decent, mikä on... Jos joku statsi on Decent, niin... Se olisi ollut mikä tahansa melkein muu special attack, mutta... Se tuli tommonen. Mä olin mennyt heitä jotain roskiin, mutta sit mä huomasin, että mä olin shiny. Ensin kuorit, jos huomannut. Tää väriero, sitä on... Tästä ei välttämättä huomaa. Kyllä se kyse verran vierekkäin. Mä katsin just Togepin kanssa. Nyt kun mulla jättää Togepin, niin se mä voin näyttää. No ootinko mä sit? Mitä? Pätkä. No tossa onkin toi Togetic, mutta ei se siinäkään huomaa. Siitäkään juuri omaa, ellei tiedä. Se on vähän semmonen kellertävämpi. Tai sit Togepi oli vähän semmonen pingimpi. Tää on vähän semmonen kellertävä tää Togekissa. Se ero on vähän semmonen. Kyllä siinä on ero. Tää on näitä shine iltapäivä. Joo, furatti. Kyllä se on ihan semmottia huomattava. Jos sen näkee oikeesti vierekkäin, mut... En mä niinku, jos mä näkisin toi ihan niinku randomisti, niin en mä huomais. Ei. Mut on vähän tämmönen kellertävä, mutta... Vieritysten sen huomaa. Moro vaan furitta siellä. Mut joo, tästä tulee... Täällä on jo liikkeetkin valmiina aika lailla, et... Airslash, Dazzling Gleam, Nasty Plot ja Roosty. Mä menisin vähän... Mun lempitokekissi on Paraflint, että mä menisin Paralyze Wavea tähän laittaa, mutta sitten mä mietin, että in-games on hyödyllisempi, varsinkin kun jos mun pitää syntiä vielä rematchaa, niin mä halusin Fairy tai Koperage sinne, niin mä en ainakin toisaalta pitää Dazzling Gleamina se. Et. Muuten toi olisi Paralyze Wavekin ihan hyvä olla. Mutta tähän mä en tyytyväinen muuten. Paitsi noi statsit, mutta tää voi hypertreinaa sitten myöhemmin, jos mä Battle Toweria haluun Perfect IV Toke, Shiny Togekissin. Mä voin sitten hypertreinaa sitten. Mut se olisi, että saa vaatii level 100 sun muuta ja... Koko tän Remastin pointti on vähän se, että...
kun nämä alkuperäiset tiimit meni vähän ylilevulliseksi. Niin. Mä halusin vähän pienemmin levullisen tiimin sitten, että mä pelaan loppugeimiä. Ettei, niin. Mä tykkään, siis tämän pelin iso ongelma, että tästä tulee niin helposti ylilevulliseksi. Niin pitää sen takia tää kokonaus tiimi saatana. Että vittiin pelaa peli. Mutta joo, se oli Togekissi. Se on tiimitti ja se on. Niin. Silloin toi Seren Grace, mikä tuhlaa ton Airslashin flinchi chanssi. Mikä on nice. Hitto, Azumariltaan meidän Buiselin korvaaja. Hirmun vaivaa silloin viimeisessä streamissä. Hinkattiin Buiseli itsellemme. Sitten mä vaan vaihdoin sen off-stream sitten tähän näin. Koska mä yritin sen Buiselikin, tai mikä Viiseli onko. Vieläkään muista nimeä. Floatseli. Se on. Niin. Mä yritin keksiä sille järkevää käytöntä. Se ei oikein sopinut mun tiimini. Mutta mä otin tän sitten sen sijaan. Niin kuin mä vähän silloin streamissä vihjasin, että mä saatan tehdä niin, mutta sit mä tein niin oikeesti. Tää vähän niinku korvaa sen, mutta kaikki tämmönen parempi. Vähintään Bellidramin. Bellidram ja Aquajet tällä. Se on aika bueno. Niin lisää feirejä joo, toi on totta. Pitää olla sitäkin tarpeeksi. Mutta tää sopii tähän tiimiin paremmin. Se on vaan Poisonin puolesta. No ei mulla sitten no, noin kaksi heikkoa Poisonille, mutta sitten mulla on Doomle hoitamassa ne. Joku Steel Type sopisi tänne hyvin kanssa, mutta itse asiassa yksi mitä mä mietin. Mutta kun mä yritin pitää kans nää vaihdot mitä mä tein, niin mä olisin varmistaa, että ne on vähän niinku sama henkisiä mitä tää on alkuperäiset. Edes niinku, edes samaa tyyppiä. No okei, no. Tokikin se oli joskus normaali. <You know. laughs> Mutta se vastaa vähän samaa tarkoitusta, koska mulla oli joku selitys tuolla. Mut niinku tämmönen Burakli, sen tarkoitus on, se on nopea ja semi-bulki. Togekiski on tommonen vähän bulki. Bulki ja se on meidän nasty plottaja, mutta kuitenkin. Se vähän niinku tän korvaan. Joo, anyway. Likiliki, se ei ole ehkä iso. Tässä mulla on toinen likiliki, tääkin mä tein. Tää se mun alkuperäinen likiliki. Sitten mä tein toisen likilikin, tässä vaiheessa mä en vielä pistänyt statseihin kuntoon. Mä ajattelin, että yksi niin kun special defense riittää ja oikea luonne riittää ja sitten mä jatkan matkaa. Mut sit kun ja tosiaan mä jäin koukkuun ton breedaukseen, niin mä tein sitten itselleni uuden likilikin vielä. Kolmannen likilikin. Tässä mä tein väärinlaisen. Vitsi, mä harmittaa. Olin suunnitelma, että pistäisin tälle ton toksikin. Koska mä oon aika varma, että se on oppinut toksikin aikaisemmissa generaatioissa, mutta ei ainakaan tässä opi. Joko mä muistan todella väärin, tai sitten se on muutettu, että se ei enää opi sitä tässä. Mikä oli ihan perässä. Bellidram, tai mun vanhat likilikit oli Bellidrammai, mutta Azumarill ottaa vähän niinku sen Bellidrammain rooli. Tää tommoitan pois. Mä ajattelin, mä pysyn siihen restiin, sit mä yritän vaan kurssilla tehdä tästä jäätävän seinä. Ja sit olisi ollut toksikkiseen päälle, mikä se ollut kiva, mä olisin voinut vaan niinku toksikstalla. Yksi mitä mä teen ehkä myöhemmin, en vielä tähän tiimiin, mutta ehkä myöhemmin Battle Tower mielessä. Rose Raid, milloin Toxic Spikesit. Se sopisi tämän hyvin kaveriksi. Ja mä voin toteuttaa sen Toxic-idean ilman Toxicki. Niin kauan kun ei tule vaan mitään Poison Typea vasta. Niin. Niin. Mä teen ehkä sen joskus, mutta tähän in-game-tiimiin nyt se idea, se vähän harmittaa. Yksi mitä mä mietin nyt tähän tilalle, niin Explosion on tullut hauska. Koska itse mä kans mietin, jos mä teen, saatan tehdä erikseen myös Double Team-tiimit. Se on siis oikeesti kusisin asia tässä remakeissa on se, että kun Sword and Shieldissä oli tosi kiva se, että pystyi vaihtaa liikkeen lennos koska vaan. Ei tarvitse mitään harskeilee tai ja oli loputtomat TM-t tämmöttiin. Niin pystyi muokkaamaan tiimiä tosi kivasti. Kun nyt kun tässä ei ole sitä, niin mä teen mieluummin uuden Pokemonin suoraan. Sitten ei tarvii tuhlaa just TM-tä tai mennä hinkaan itselle uusiin harskeilee. Niin
Niin pakko tehdä vaan uusi neljäs Likiliki. Tai että voisin käyttää ihan täysin eri Pokemonia myös, mut niin. Mut jos mä tein itse double teamin, niin mä ehkä teen semmoisen periaatteessa sama idea, mutta explosion sinne vielä lisäksi. Ai että. Body Slam, se piti breedaa joltain muut Pokemonin. Tässä on muitakin tämmösiä breedoisuttuja. Hetkinen. Aquatset piti breedaa. Niin se itse asiassa tuli Buiselilta. Ei se Buisel breedo sen turhaan ollut. Se tuli Buiselilta ja sitten Bellidram itse asiassa tuli Poliwagilta. Tätä piti oikein breedalla vähän joka suunta. Likiliki tosiaan. Niin Kursakin piti breedalla. Hetkinen. Tuolta. Slowpokelta ja Body Slam piti priidata joltain kanssa, helvetti. Hirmu työmaalukulla tää team. Oh, tää on ihan kesken. Tää tulee Modest niinku special sweeperi, tää on melkein kaikki special hyökkäyksiä, ei fyysisiä hyökkäyksiä vielä, mutta tää tulee, hyökkäys tulee muuttumaan, mutta tää on ihan perus Modest. Tää voisi olla timidiksi, mutta mä pidin Modestina, kun se mun alkuperäinenkin oli Modest, niin mä vaan pistin tuolla lisääntyä. Mä mietin kans mikset attackeri, mut sit mä rupesin miettimään, mulla oli tuo Modest luonne. Mä en kyllä enää vaihtaa sitä. Niin mä tein sit vaan specialin siitä. Special attackeri, mut mikset olis sopinut tähän tiimiin kyllä ehkä paremmin. Mä en jaksanut enää siinä vaiheessa vaihtaa. Alkaa säätämään sen kanssa. Ja sitten Elektrivaara. Täällä on ihan 6 statsit. Tässä tää oli tosiaan siinä vaiheessa, kun mä en meinannut ollenkaan Freedaa liitellyt parempia statseja, mut tämä ehkä, näinhän se on se hypertraining. Et mä saatan ehkä sen tehdyksi myöhemmin. Mutta on täällä sen attack ja speed, paste ja HP myös, mut niinku ne tärkeimmät mä laitoin, mut ois voinut laittaa kaikki. Mut silloin mä en vielä ajatellut, että eihän mä kuitenkaan tee muillekaan sitä nimet, että tällekään, mut siihen jää koukkuun, se aloittaa yhdellä tekemään sen breedauksen. Mutta joo, ehkä mä teen tämän myöhemmin hypertreeningillä. Ei tää vaatis kuin oikeesti defense ja special defense laittaa, niin special attack tää ei tarvi, niin ei se ole loppuun lukses palvaa. Se vaan kun ne pitää laittaa eka level 100, niin se ei oo sinänsä ongelma, se on nopea homma. Mut kun sit kun taas se pitää tehdä vasta. Se on mennyt nää in-game touhut läpi, koska mä en halua olla yllevulle, niin sen takia se siinä on kuin siis. Mut joo, se oli tämmönen nopea tiivistys, mitä mä täällä on duunannut. Ja itseasiassa no, tätä mä en halua breedaa uutta, koska ensinnäkin se evoluutio-itemi, uuden hankkiminen, se olisi työmaa. No okei, hyökkäykset olisi helppo, nää on breedattu, eli ei, on Cross on breedattu, Ice Pants on breedattu, Örkko on TM ja Thunder Pants oppii. Ensinnäkin, nää hyökkäykset ei ollut yhtään se, mitä mä olin suunnitellut käyttämäni, koska jälleen kerran, sama kuin Likilikillä kävi, että tää ei oppinut ihan jotain hyökkäyksiä, mitä mä luulin, että se oppii. Ne on vähän muuttanut vähän niitä iskuja, mitä se oppii, mutta no on tossa sentään, Thunder Punchin tiellä piti olla toi, mikä se on, Wild Charge, kun se on, mitä mä, joo, kai, se ei oppinut sitä enää, se oli, olis se ollut TM, Sword Dance siellä, eikö jossain aikaisemmassa ainakin. Niin, sen mä olisin halunnut ennemmin. Muuten ihan fine. Ja Expert Belt, koska toi täyttää niin monta eri tyyppivaihtoehtoa, niin super-effektivenä, niin Expert Belt Electivire. Tuo on ihan mukava. Käyttänyt ennenkin aika lailla vastaava. Mut joo, se on aivan hyvä tiivistelmä. Sitten täällä on Persia, meidän raha. Rahamestari ja nappausmestari ja breedaus hatchingmestari on kans täällä meidän tässä partissa. Ja sitten täällä on muni taas kertynyt, niitä vois kokeilla heittää heittäjälläkin japanilaisen muksuun taas, niin kuin tehtiin viime striimissä. Oho. Kyllä jokunen huoli taas. Joo, se on hieman tiivistänyt. Tämän päivän tarvitsisi olla vähän grindailla. Mä mietin, että mä pistän jonkin 60-65. Mä mietin, mikä olisi hyvä, kun mä semmonen sopiva, mutta ei tosiaan yliavullinenkaan, niin 65 on varmaan aika lailla, niin mä tähtään. Et tänään grindaillaan vaan, et ei mennä tarinassa eteenpäin vielä. Tääkin on filler-episode. Filler-episode tätä playthroughta. Toki on jo 60, pitäisikö se heittää ton
Okei, siinä on kohta. Nää, mulla on yksi semmonen hyvä grindauspotti. Grindauspotti täällä näin. Mä menen joka kerran tänne ylös ensin. Aina kun mä oon menossa tänne mun grindauspotille, niin aina mä menen ylös tänne. Hei, dumle, ne pois. Se Rose Raid voisi olla kyllä ihan kiva tehdä, mutta en tosiaan ehkä tähän in-game tiimiin vielä, mutta Battle Towerin. Battle Towerin kyllä niinku Rose Raid leadiksi Toxic Spikella. Se ei tarvitse sitä mitään muuta, ja se on se päärooli. Joo, varmaan joku perushyvä specialä tai sillä kanssa toki on, mutta niinku kun ne saa Toxic Spikit pystyyn, niin se saa kuolla vaikka sen jälkeen. Sitten vaan toi liki sinne. Likilikin vaan sit sinne kursettamaan ja stressaamaan ja niin kauan kuin sielu sietää, että kolmanneksi ne joku, no kun Infereppikin siinä voi olla, jos tulee tämän Steel Typeen, mikä ei myrkyty, niin Infereppi hoitamaan ne, niin. Tai käyttää vaikka Bulldozin likilikille. Ei, kyllä sinne kun kolmas oikein pitää olla. Kuitenkin. Se on mun Battle Tower plääni ehkä. Moikka Sumpe Sampe! Kohta jatkaa munamarkkinoita omassa vielä. Ai vitsi. Sumpekin on siellä vähän munailu. Mulla on toi askelmittari tuolla, mä eikin muista seuraa sitä. Sitten mä vaan pyörin täällä niin kauan kuin ja... Ai hetkinen. Eiku joo, ei mitään, me tarvitaan itemme. Amulet coin voisi olla, mutta ei kai se tarvi. Koska tää ei oo rahan keruupaikka. Mut tää on hyvin expo, täällä on chance. Kaksi chance ja kaksi muuta, niin... Tää saa aika hyvin expo. Munnalle on munnalle huolella, niin... Ois sun eleki. Kauan sä pyörit sen elekidin kanssa siellä. Mä olin aamulla älynyt, että se ei edes tee mitään ikään, joo. Varmaan yksi huomio niinku pyöri, uff. Ai niin joo, mä käytin Omaria aikaisemmin. Mä grindasin tän, mä vaihdoin Dumlen. Mä ajattelin, että se vanhittaa kaiken, mä käytin sen takin. Tääkin vanhittaa, että mä katson muut iskuu kun... Mietin, että miksei tuu joo. Se tulee. Chance itse. Se on se meidän HP. Ei HP, EXP. No, 1 000 000 EXP siitä. Joo, siis noista, tosiaan siis Sumpe yrittää aikaisemmin elekediä, tai siis sillä oli muut saatu elekediä ja sitten yritti priidaa sitä ja oli unohtanut, että vauvat ei priidannut tosiaan. Mutta vitsi, mulki oli työmä, siis kun. No ensinnäkin siis elektroversio oli se isoin työmä, kun piti saada se evoluutio-itemi. Siinä meni niinku yksi jo varmaan joku 5-6 tuntia. Mut sit kun mä sen loput sain, niin no sit se oli aika selvä homma. Sen jälkeen... Tai no niin, sen jälkeen piti breedaa vielä tyyppi, kenellä on naispantsi ja
cross-choppi, senkin oli oma, sen ei ollut vaikea homma, mutta se oli oma aikansa vielä. Mutta se oli se helppo homma vielä. Mutta sitten, Omarish tai Dumles tai Mamosa vain, niin se ei ollut mitään ihmeellistä. Ainut hetkenä, että oliko se joku isku, ei mitään iskuja ei ollut. Se on vaan, että se pitää aina hardscale homma, että se voi evolvaa, mutta se nyt on pikku homma. Mutta liki. Tässä mä itse asiassa puhuinkin jo. Se, että kun piti priidaa niinku eka Bellidrami jostain muu. Ei täällä ei Bellidrami. Ei niin, täällä oli toi... Se body slam ja kurse, kun piti priidaa jostain muualta. Ja tässä vaiheessa, kun mä olin priidan jo... Niinku... Mä olin aloittanut jo vissiin priidaa jotain uutta niinku tän lisäksi. Ja sit mä tajusin, että... Hei, mä haluan tälle body slamin myös. Niin, mun piti aloittaa tyli uudestaan sen breidaaminen. Siinä oli se oma työmaa, mutta sekään ei ole vielä se vaikea. Mutta perkele. Eiku niin, Electrovire, siitä piti sanoa se. Kun se tosiaan just kun Elegidis tuli mieleenkin tää, niin... Kun se piti aina kun tuli... Mulla siellä oli se... Siellä oli se baneeri, milloin ne täydet IV, tai ainakin 5 IV:tä. Mut sitten, kun sinne piti aina laittaa se... Naaraspuolinen Electabassi sinne mukaan, niin... Aina kun sai paremman, niin se piti aina kehittää se level 30, että ne sai. Fine. Siinä se... En tiedä kuinka monta mä niitä teen, mutta... Mutta sen lisäksi, kun mä tein vielä tämän Togekissi. Ja mä siinä vaiheessa vasta tajusin, että ai niin. Togepis on sama homma, mutta vielä kusisempi, kun se pitää kehittää ystävyydelle joka kerta. Sitten sitä kehitettiin. Aina kun sai paremman, vähän paremman Togepin, niin se piti aina evolvaa, että sai vähän helpommin. Se 5 IV:tä. Vitsi mä säikään, niin kun mä otin vielä Marielin. Siinä vaiheessa, kun mä saan ekan egin, mä tajusin, voi vittu, sillä on vauvamuoto kans. Mutta onneksi se on vähän erilainen vauvamuoto. Onneksi se pitää olla se tietty itemi, että se muuttuu, tulee se azurille sieltä. Mut mä hetken säikään, että ei saatana taas. Kolmas Pokemoni on jo. Kolmas kerta jo, että pitää jotain saatana vauvoja. Ja sekin olisi ollut ystävyydellä vielä. Oh, vittu mä säikään. 3 tai 4, joo. Ja tärkeintä on, että ne on niinku just nää tärkeät IV:t. Niinku just Elegidillä. No riippuu mitä sä teet siellä. Koska Elegidistä tai Electivirestä tai Electabassista, siitä voi tehdä. Se on ihan päätävä spesiaali, ehkä jopa melkein parempi spesiaali tässä kenessä ainakin. Ainakin mitä liikkeisiin tulee. Et 3 ja 4 on fine, kun ne tulee tosiaan semmosiin tärkeisiin spotteihin. Kun itsellä on fyysinen hyökkäjä. Koska mä teen vähän samanlaisen, mikä mulla oli aikoinaan Diamond Pearl tai Platinumissa jossain niistä. Niin. Mä olin se, että mulla on speed ja attack siellä. Mut mitä mä nyt jälkikäteen, jos katselin vähän sen liikkeen tarkemmin, niin olis kyllä pitänyt laittaa ehkä... Toi. Special attackeri tehdä siitä. Mä arvailen, mä kattelen jonkin verran Smoke, niin mä kattelin ihan pullopedias liikkeitä, mitä mä teen. Mutta ison harmitus on kyllä se, että se ei oppinut se toksikkiin, se liki. Se oli niinku vähän, se oli semmonen jälkeen, mä olin tuli töissä, kun mä hyllytin jotain yhtäkin välillä. Toxic, toi, seinä, ah, mut sitten ei oppinutkaan. Yhtäkkiä kesken työpäin, ai vitsi, mä oon kotiin grindaa siitä, mut ei voin. Mä voisin lähettää se Avalanche. Ice Fangin tilalla. Hyllytykään miettii kyllä kaikelle, joo. Oh, tääkin on level 60. Mä en tiedä. Mun liikatiimi oli jossain 70 melkein, kun me mentiin liikalävitte. Vai oliko se? Ei ollut ihan melkein. Et, kyllä tää varmaan johonkin 6-5 täytyy laittaa. En mä oikein tiedä. 60 ja 65 on se mun tavoite tällä hetkellä, mutta mä ehkä työnnyt 60 nyt ainakin alkuun. Et tokekis, tuu säkin pois sieltä, ettei tuu ylilevollisuutta. Se on just välillä on niin robottina just täyttää tätä hyllyä, niin voi olla mieli ihan mistä sattuu.
Just niin kuin miettii vaikka Pokemon tiimeä. Siis tää alkaa muistaa vähän oikeesti mun Patinon tiimiä aikoinaan, mikä mulla oli. Siinkin mulla oli Rose Red ja Liki ja Electrivire. Mä alunperin vähän noin Electrivire mä olin vähän suunnitellut, mut. Ja noin Liki tuli vastaan pelissä, sit mä rakastuin sen heti uudestaan. Mutta mä muuten ihan suunnitellut näin paljon, että musta olisi niin paljon mun vanhaa Platinum tiimi. Oikeastaan ei siis Platinum tiimi, mulla oli Hard Goldi. Ja Platinum, mulla oli niiden väliä vähän semmonen, mä vaihtelin keskenään. Se oli vähän semmonen... Se aina sekasin, sekotin niitä aina. Niitten kahden pelin välillä tiimiä. Toki mulla on ollut monia eri tiimejä, mutta mulla on yksi semmonen. Yksi semmonen tiimi, mikä ei mieleen, missä oli just Electrovar. Calm Mind. Juu, ei, mulla on nasty plotti, mitä mä mieluummin haluan käyttää. Oh. Paitsi, onks tää hypeempi? Ei molemmat yhtä hype. Niin on sama efekti. Easy. No se on tuon kovi. Niinku. Tos mä itseksen grindasin, niin. Kostu melkein joka kerta. Nyt se on vähän ujo. Nyt se on vähän ujo. Sen suhteen, että haluatko se otella vai ei. Voi nyt saatana. Miten pikku muutoksi. Mitäs mun pitäisi tänne paremmat liikkeetkin? Saman tien. Avalanche. Mun pitäisi olla semmonen kyllä. Onko vois heittää tuolla Infrapilton? Tuon. No, oppikin se itse, en mä kyllä. Luultavasti oppi se, vaan no joo. En tuhla. Vaikka ei tota pysty varmaan ostamaankin, mutta silti ei raske. Siellä on Avalanche. Joo, tää on. Ice Fang on vähän voimakkaampi, mutta tää on tuplantuuta voimasta viimeinen vuorossa. Mä tykkään siitä. Toki tässä on myös Flintsi, että onhan tossa ketun se. Se itse asiassa on tässä kohtaa, täällä jopa ihan hyvä olla. Tässä kun mä grindaan. Ja mä pidän, joo, en mä kannata katsoa vielä. Liikas ehkä mieluummin toiminta. Nyt kun mietin. Mitä muut mietin? Jotain muuta kuin...
Niin, mitä katson Rock Slide? Onko mulla sitä edes? Rock Tomb, mut ei. Vai mulla? Stone, ei. Rock Slide on mitä mä haluan. Onko mun nyt enää, kun mä oon kaks käyttöni jo aikaisemmin mammos vai ne? Voi saakeli, eikö se oo? Ja niitä ei kaupassa ainakaan. Kyllä siis, käsittääkseni kaikki teemat pystyy saamaan joten kuten Battle Towerista tai sitä Undergroundista. Mut, niin se on se oma työmaansa. Tää nyt ei halua otella tänään ollenkaan. Saata. Noni. Fängillä tää ykköseks ton. Ystävyys. Tää no joo, jos toi kai tapasit jos... No joo, nyt se tappaa ne muut. Niin vähän pp:t. Juttu tappa kun räpidäs. No Inferpik 6, mutta sillä on kyllä se lakiakin. Laki, hei olisiko tullu... Mä en oo kokeillu tiefiä käyttää tolla. Pitäisikö kokeilla, jos sai se lakiakin, en mä usko kyllä. En mä usko tullu lakiakin. Voi olla, voin läpä laittanut Ace-trainerille. Töllittävän lagiakin. Who knows? Ei kun ei, onks niin, että se ei enää kanna sen tässä generaatiossa? Se on nyt saattoi ollakin. Ne on niin villit ei ainakaan, mutta voi olla, että silti täällä on laittu. Ei tiedä. En mä usko kyllä, mutta... Vois testailla kännisellepä. Pitää vaattaa... Tick M, meidän vanha varas. varas sinne kärkeen hetkessä. Ei sillä oo kyllä. Baton pass, okei. Okay. Cool. L on level 80. Ryöstön apinakin, vaikka silkä ei mitään oo. Nyt on bulkita apinakin. Leveli eron huomioon ottaen. En toi mikään voi mukaan iskoa, mutta...
kesti kuitenkin Dumlen Ice Fangingia. Kesti jopa Omarin Ice Shardin. Ei, no, mä en se streamia käyttänyt, mutta muistaakseni saattoi kestää ainakin joskus aikaisemmin. Okei, Tikal, kiitos cameosta. Mun piti nimet tää Ticker Alex ja tää Tickest Alex, mut mä en oo käynyt vaihtelemaan nimiä hirveesti ja... Jos mä otan neljänen joskus siihen Double Teams-juttuihin, sen nimeksi tulee vaan L. Jos on sitten vielä, niin sitten siitä tulee Dean. Tää on vähän tämmöisellä päin tänään. Nyt tuli pari putkea, mutta nyt se taas ei jaksa otella. Nyt se elvyttää nyt Pokemoneja. Ootanu hetki, saatana. Meidän se off-streamista tää hinkkailu. Mä ajattelin, että pitänyt pikkupätkä semmonen. Että teki päästä osaksi tätä grindausosuutta. Niin sama kuin te Egien kanssa, niin se oli yksi semmonen pitkä stelin, kun niitä priidailtiin. Ajattelin, että vähän ootte mukaan tätäkin osio tästä pelailusta. Viimeiset päivät mä en oikein muu tehnytkään. Aika asusomorilla kärjäs. No, se saa oli. Taisin, niin kuin mä heitin Dumlin, ei kun Tikalin pois, niin tässä Aquatset tekee. Pelkkä Aquatset. Okei, okay, aika paljon. Mä oon kritti, okei, okay, make sense. Make sense. Täällä mä itseasiassa mietin vielä, minkä laittais. Eiku niin, no superpower mä laitoinkin, se oppiks se ite jopa. Mä en tiedä, haluanko sen pitää, mutta toisaalta on se ihan jees. Mä mietin kans Bulldoze voisi ihan hyvä olla, just jotain poisotyyppejä mielessä pitäen, niin tää tappii mun mielestä Bulldoze. Mut sit kun täällä on Bellidrum, niin Bellidrum Aquajet, se tuhoo oikeesti melkein kaiken. Kaikki mikä ei resistaa sitä, niin se tuhoo se. Sitten taas Bulldoze just poison tyyppejä mielessä pitää, kun tää on kuitenkin fair puoliksi. Niin. Olis myös ihan jees vaihtoehto. Mutta toi superpower, jos jälleen kerran Battle Towerin mieti. Jos mun siellä likilliki, niin se on heikkous. No okei. Okay. Fighting tyypit toki on super effective, mutta steel tyypit on ehkä isompi seinä sille. Mutta... Mutta... No niin, siis nimenomaan steel-tyyppejä. Oh, mä olen ihan sekasin miten mä mietin, miten eri asioita. Mutta niin kuin steel-tyypit, mikä on liikkeellekin iso heikko, niin asumarilla toki se kyllä paikkaa sen muutenkin. Blizzard, se on special hyökkäys, että se saa sitä saa. Joo. Mut sekin kyllä, kun nykyään... Tässä generaatiossa Steel ei ole enää, ei resista enää Darkki. Niin. Et se likillikin knockoffi riittää kyllä siihen, siinä mielessä. Mä mietin, että mitä... Siis toi likillikin mun mielestä sopii aikaisemmissa generaatiossa yli niin Fire Punchinkin. Se olisi jotain Steel Typeä hyvä, mutta kun tässä tää ei taas oppinut ainakaan. Se oppisi jotain spesiaalia. Niin kuin Flamethroweri vissiin oppii, mutta sitten taas se on spesiaali. Mikä sitten menee vähän hukkaan siellä. Koska tarkoitus on kursettaa just sen attack ja defense koviksi. Niin. Kun mä silloin viimeisin on pre-streamissa juttelin, että mä tarvisin, että se on mun spesiaali seinä, että mä tarvisin jonkun fyysin seinä. Niin kursella mä saan vähän niin kuin molemmat tehtyä yhdellä.
vielä kertaa. Niin, niin, niin. Se oli vähän idea siinä. Oho, Sam. Pokemon Sign Pearl. Tein tässä Ylen vaalikonetestä ja lopussa se ehdotteli, että muuttaisin Lappiin mielipiteitteni perusteella. Mä kuvittelen, että siellä vaan lukee muuta Lappiin. Oho. Se olisi juu. Taisi ainakin olla oman rauhas. En kyllä pohjoisempaa ole menossa. Joo, on se siis kyllä se aina silleen kiva, että tai vitsi, Lapis olisi kiva, ja saisi olla rauhassa. Kyllä sitten taas siellä on niin eri meininki, niin voisi äkkiä tulla ikävä. Käyvät takas tänne. Azumari eli sen huge power ja muutenkin. Se on. Ei jätä vaan Pokemoni kyllä. Mietin kans just, mä oon miettinyt erilaisia noita double juttua, niin kun mä oon yrittänyt jälleen kerran mahdollisimman, että menis mahdollisimman näillä tiimeillä. Mä itse mietin, jos mä saisin keksiä jotain käyttöön näillä kahdella. Ja kun ne vähän ditsin, niin tosiaan näillä kolmella, kellukke myös. Kellukke sen tämän pääs priidaamaan. Se pääs tekee jotain hyödyllistä. Niin, mut ois kiva jotenkin rakentaa näitä ympäri jotain. Ja yksi mitä mä miettisin vähän, että just niinku tekis vielä neljännen likin ja silleen jos joku Bellitramme ja sit siihen vielä joku Patserisu tai Togekissikin, niin Follow Meilla avittamaan sitä tai itseasiassa kurseilla varmaan, että sinä defensekin silloin kuntoon sun muuta, niin. Joku Follow Me tommonen setti. Se vaan kun nyt pitää miettiä näitä liikejuttuja, pitää miettiä ne AI mielessä. Siis kun ihan eri sä tehdä jotain Paddle Tower-tiimiä kuin jotain ihmisille tarkoitettu tiimiä. Niin. Pitää semmosia juttuja kuin mielessä. Kun mä oon kuullut vähän juttuja Paddle Towerista, mun tulee vähän välillä ton klippeen YouTubeen. Että niinku jotain niinku. Oh my god, Paddle Tower did this to me. Niin kuin teen tyylisesti noin jotain 10 sekunnin klippejä, missä joku AI tekee jotain kunnon trollitekniikkaa. Mulkin tuli, mä tarkoitusin striimassa jossain kohtaa enemmänkin, mutta mä vähän kun mä grindasin näitä EV-itemeitä. Tai niinku näitä. Nämä power, weight, power press, power lens, power band, power angle. Nää kun mä grindasin sieltä. Mun tuli itelläkin joku explosion tyyppi sieltä vastaan kerran. Sieltä tulee just semmosia trolleja välillä. Yks vaan räjäytti itseänsä. Selvisi siinä just, mutta olet tunnut kerran paasti. Ne on neljäs likiliki. Likiliki on vähän tämän plain trunt, niinku. Se on se kantava pylväs. Kaikki rakennetaan likiliki ympärillä. Kaikki niinku tiimit.
kaikki eri strategiat sun muuta, niin liikillekin ympärillä. Larvitar, joo. Mun täytyy sulkaa hakkeen. Musta tuntuu, että saattaa olla postgame juttua. Mä en oo vielä pelannut Diamondia niin pitkään. Monsu saattais olla nytte, mut mä voin käydä kurkkia kyllä jossain kohtaa. Mä jopa pääsin Diamondissa pitempään. Mä en oo sitä nyt pelaa, kun mä oon tätä grindailu. Mä oon kurkkaa. Mä en tiedä missä. Mä oon siis varmaan undergroundista ainakin, mutta... Mä oon vähän fiilis, se on varmaan kyllä ton National Dex juttui. National Dex. Infrapik on 60, poistuat koot. Niin se on pörlis, vaikka sä aikaisemmin juttelit, että se ei olisi pörlis ollenkaan. Mä en ole itse tarkastanut. Se ei ainakaan pokedeksi näytä siitä mitään. Aivan. Niin mä en tiedä. Teikään oikein näytä niitä versiojuttuja. Just jos undergroundissa on, niin se pitää vaan tietää. Että onko se vai eikö se ole. Musta vähän tuntuu, että se on undergroundi, jos se jossain on. Ehkä se router saattaa olla, mutta itse... Meinasin, mä menen kattoo mun Diamondissa, mutta en mä oon kyllä semmoista nähnytkään, niin en voikaan kattoo. Aini mun tietää pois. Se on nyt se Infrared joku syks. Meitän pois se tiimistä. No, 60-65 kuitenkin. Mut tässä on sit kuitenkin vielä ne... salipäällikkö rematchit, nekin mä haluun vetää sitä ja sit tosiaan liiga rematchi ja sit on se tän saaren oma store juttu, siellä on se sekin mulla on vielä tekemä, kun se alkoi just ne haasteet, niin mä jätin sen tauolleen tarjotuksen silloin. Ja mulla on vaan tekemistä, sen takia mä en ole ehkä ihan joku 60 ehkä parempi. Sitten kun mä en tiedä mikä leveli sieltä tulee, että onko ne just ne salipäällikkö, onko ne yli 70 vai mitä ne mahtaa olla. Mut toisaalta se ei haittaa, koska nyt mulla on sen tää... Kunhan saan nää liikkeet nää kuntoon sun muuta, niin vähän parempi kuin tiimi, kun mun perustiimi oli silloin aikaisemmin. Että tää on vähän pätevämpi kuitenkin. Ja niinku hyvät statsit tekee niin paljon. Ja kaikki EV:t sun muut, kun on kunnos, niin... Se ottaa... Toki mä veikkaan ne salipäällikkö, mä veikkaan niilläkin on kyllä kaikki hinkattu täydelleksi, niinku syntjälki on. Ne yllättyy sieltä varsinkaan rematchissa, että... Niillä on tyyliin kaikki täydelliset IV:t ja EV:t kans. Voisin kuvita lentikäden, en oo kattonut niistä mitään. Mutta en yllättyis. Jos nää mennään samalla tavalla kuin DS-perässä, niin pitää saa Diamondista. Joo, kyllä mä luulen, että sit se on Diamondista vaan. Koska... Käsittääkseni aika lailla on mennyt. On mennyt noin silleen.
Se olisi aina likilikiä dumle. Sitten olisi kaikki 60. Kolmes kolme diisen, mitkä ne on? Mitkä statsit? On bestia siis. Enää tuolla, tuolla pärjää oikein hyvin. Special attack, special defense, speed. No niin, teet sit special attacker. Special attacker, electrowire. Sehän pärjää oikein hyvin. Ja onks sulla mitään muita eläkedejä, millä on eri statseja bestissä? Eri kuin mitä noi on. Niin, kaikki on best. Se on, se on se. Se ei jää koukkuista alkaa hinkkaa, mä tiedän tunteen. Mut jos sulla on joku, millä on eri statsit best, niin kannattaa laittaa semmosenkaan breedaamaan, niin sitten hyvällä tuurilla se noukkii, niin, koska siis se Destiny notti, se noukkii molemmilta randomit viisi. Niin. Niin sit on periaatteessa paremmat chanssit, että saa niitä eri statseja täyteen sen avulla. Jos vaikka joku elekidi, millä on just attack ja defense, niin laittaa tonkaa breedautu sen ja... Tai elektabass pitää eka laittaa, mutta... Tai jos jollain semmosella PV-treenos-itemilla pakottaa toisen elekidin, milloin on sit semmoset, vaikka niton ottaa, milloin joku tietty ja silleen tolle. Noita milloin on kaksi bestiä, mutta pitää katsoa, miten siellä diton laitan kaksi elektabasia sinne, niin joo. Siinä on eri kikkoja, mutta loppujen lopuksi se vaatii niin paljon onnea. Tuuria, että se onnistuu. Periaatteessa vaikka ne on samoissakin. Se on silti samat chanssit, osuu jompaan kumpaan niistä. Ja... ja niin päin pois. Tää on nyt kärjeslakiakin apun, mä veikkaan, että sama aikaa 60. Tos seuraavasta vasta kylläkin chanssi meni jo. Potion. Ottelesi.
mikä se taas oli huono? No ei. Ei sitten. Okei. Okay. 5.50. Moi. Petsu olisi rosaria aloittaa tekemään, mutta täytyy kun vähän kävää resortsia, koska ettei käy mitään yllätyksiä niinku Slikillekin kanssa. Että se ei opikko enää jotain mitä mä haluan. Sitten mä luulen, että se pitää breedaa, kun mä oon semmos, kun se ennen tehnyt. Ja muistaaks sleep powder, tai ainakin pitää jotain breedaa jostain muualta. Mä haluan sen sille varmaan ainakin. Muut mä en oikeastaan välitä. Toxic Spike sopii mun mielestä ite. Se on se tärkein sille. Mä teen sen off-streams. Kun ei se tuu tähän striimipelailu, tai siis toki jos mä pelaan Battle Toweria, mutta niin tähän main gangiin. Viis minuuttia ja sit miettii, että jatkaako vaikka yrittää välissä jotain muuta, niin. Ajattelis kertoa, nyt kun kaikki on 60, niin täydet vähän vaihtelee taas Ege-netissä. Oh, se oli viimeksi. Niin hauskaa puuhaa. Ii. Hyvä, Likilike, se kuolee kuin Sandstormi. Tai ei kuole, koska peli loppuu. Tuleeko Sandstormi tämän jälkeen, kaikki on kuollut? Ei tuu. Noni, jee! Minne mä lennän tää. Lennän ton. Täällä on pidetty niin paljon aikaa. Itse asiassa. Käydä vaan shoppailla. Otetaan koko meidän nykyinen kakkosgängi tänne näin. Eli. Mä en muista taas mitä ketejä mitä tarkalle oli. Mut eiks rest taisi olla ainakin. Ja sit Flamethroweri voi odottaa kans. Mulla oli kyllä niitä jo, mut ostaa lisää. Fire Blast, ei kiitos, mä en tykkäsin akku, okei, siitä. Flamethrower ainakin. Otetaan, vaikka mä nyt tuolla tarvikkeen, otetaan nyt silti. Nyt kiveen sit vertailla sieltä listaa, kun näkee ne kaikki sellaisia DM-listaa. En huomaa, että mulla on Shield on ja sillä on 4 bestiä. On nice. Mitäs? Se on varmaan
Mitä E-gruppi se on? Olisiko Fieldi? Ja Fieldi ja Mineral veikkaa. Mineral se ainakin varmaan on. Ja siitä... Hetkinen. Siitä lähtee kato breedaamaan jonkun kaa, joka on kahta... Mä kurkkaan, mitä E-gruppi se on? Attack, Death, molemmat SP:t, joo. Aivan. Ai se on monster pelkästään, mä olen ollut mineral. No perhana. Sit sun pitää breedaa se jonkun monster groupis olevan kaa, mikä on kans vaikka Fieldie. Nidoking esimerkiksi, tai mikä vain Nidoran perheestä. On monster ja Field, tai Rhyhorni. Ja sit saat Fieldin siitä, ja Field on tosi monen kaa. Niin. Kato, lähtee sitä jatkojalasta. Ja sit samalla vähän pakottaa jonkun Ditton kanssa tämän tiettyyn statse niitten EV-itemeitä avulla. Gyro Ball olisi kans tolle. Varsinkin kurssin jälkeen. Likillikillä ihan jees. Koska mitä hitaampi Pokemon se on, niin voimakkaammin se iskoo. Koska ja kurssin jälkeen se on todella hidas. Mut ei se oikein sovi sen muuten iskuihin. Tosikin kurssin jälkeen se voisi olla aika tehokas. Mut kyllä mä silti Body Slammin mieluummin. Ja se toinen on kans hyvä siitä, että se knock-offi, niin Battle Towers varinkin kaikilla on itemeitä, niin paiskaa ne itemit helvettiin. Senkin takia pitää mielellä se resti, sitä mä halusin. Liian monimutkaisesti mulle tollaan ajattelu, että mitä laitaa kenen kanssa, niin... Aivan. Eikä. Se on vähän tutkii asioita. Niinku just. Shield on just niinku vaikka Rhyhornin kanssa ja Rhyhorni. Joku millä on tupla, Fiel ja joku toinen. Mä rupesin mikä muu, no Fiel ja toi. No Banner, eikö se ole Fiel ja human-like? Lähtee siitä kato. Niin kun mäkin meinasin, mä käytin jo tota yhtä. Onks täällä? No niinku tääkin on Mineral Fairy, täällä sai nopeasti Togekissin tehty. Ja sit tässä lähti Fairy, sit Togekiss on Fairy ja Flying, niin sit mä lähtin jonkun Flying tyyppi itselleni. Tai mikä on Flying jotain muuta. Mutta tää oli joku minkä mä tein hiljattain. Mihin mä sen mahtan laittaa? Tuolla, Tropius. Se oli monster ja... Grasskö se on? Koska tämä... tämä heti Borisamin likilikin kuin monster. Ja sit piti eka homma... Eiku täällä ei tarvitse hommaa mitään koska, mutta mä ajattelin, että tän kehitän... jonkun kanssa. Nyt varmaan Likilikin kanssa. Teen itselleni uuden Tropiuksen. Ja sit mulla on joku, mä saan sit Grassi jonkin muualle. Sitten joku, milloin Grassi joku muu. Se on semmoista jatkojalostamista vaan kaikelta. Kyllä ne siitä tulee. Mun noin E-groupit on semmosia, ne kannattaa suosiolla vaan kattoo sitä Pulpapediasta. Niitä on vähän tylsä lähteä arvailemaan. Niitä on vähän tylsä arvailla. Kyllä yhden saa aina oikein, mutta kun haluaa mielellisesti tehdä tommosia tupla E-gruppeja, sen takia nyt voi jatkoa jalostaa, niin... Niin. Jos sitä haluaa tehdä, niin siitä kannattaa vähän tutkia vaan. Kato taas. Jos mä nyt vaan yritän jotenkin saada edes
että jollain 5 IV:llä on tyytyväinen. Siinä kakkoskenen opaskirjassa oli kunnon listat E-groupista. Ai jaa. Ai vitsi. Semmonen olisi kyllä hyvä olla tässä vielä. Vitun toksikki. Vitun likili, kun ei opi toksikkiin. Sä oot oppinut sen joskus ennen. Mä oon varma siitä. Buu. Mä oon varma, että sä oot oppinut sen joskus. Trickroomi. Taas kun mentiin liki. Periaatteessa kun jos tekee sen taas ton tähän tiimiin tää ei sovi, mutta taas meillä jo Paddle Towerin tuplaotteluita, niin sinne voisi joku heittopoken, mikä on just Trickroomin takia siellä. Sitten se mun kurssin liki-likin boosta. Eka se kun tokekisi follow me, mä saan antaa liki-likin rauhas boostalla itseään ja sitten sen jälkeen joku, joka saa Trickroomin, niin antaa likillekin hoitaa loput. Siellä on vaikka joku, semmoinen mikä sun kahtee, joku Rockslidekin, se oppii mun mielestä senkin. Niin. Jotain semmoista. En tiedä. Tai ei tarvi, koska pointti just sen, että se on bulki kans, niin varmoin hittee vaan. No, mitä mä teen? Mulla on jossain Pokemon-peleissä niitä opaskeja. Rupu taisi olla yksi ja toista en muista mikään. Mulla oli ekasta tokaskennes kunnon lävipeluoppaa. Tuli tuon rupussa vielä semmosia. Joo, Furetti joskus laittoi jotain skanneja. Ne oli huikee. Itse on tullut mun vanhaa koneella. Tarvis penkoa sieltä. Ja mitä oliks niitä samoja, mutta... Mitä mä olin taas? Mä oon ton pyöritellyt, mä unohtan mitä mä oon tekemässä. Hypytellyt vaan ja... Okei. Piti toi. Oppiko Psyche? Elektro vai Tokekis? Okei, Flentaro piti heittää ainakin Infrapil. Mä luulen, se oppii itse, mutta se nyt on ihan sama, kun tää on halpa. Halpa TM anyway. Taas. Ei onks tää mitä kaikki pitää vaihtaa, mutta heitetään nyt vaikka tonkin tila. Mä haluan spesiaaliskuja vaan. Tadaa! Kyllä olisi mitään muuta. Nimenomaan spesiaalia. Ah, tuolta löytyy, okei. Okay. Mä pistän välilehteen. Välilehteen saman tien. Ei tarvitse lähteä penkomaan vanhaa. Ui vitsi. No joo, oikein. No joo, oikein. Resti, se piti heittää tuolle likilikille. Oppo, väärä. Siis vaan sitä miettinyt, tarkoitus on just se, että kurse. Sitten kun ainakin pari kurssia, jos ei nyt ihan maksi ei tarvi heittää kuitenkaan, mutta pari kurssia sitten kun sitten tilanne niin resti. Mutta mä voisin tehdä sen restoa chestoa edelleen, mutta mä en tiedä tarvisiko sitä edes. Se riippuu, mun täytyy vähän testaa Paddle Towerin, koska tarkoitus on tehdä sinne bulki, että siellä on varaa nukkua se pari vuoroa ja sitten vaikka leftovers mieluummin, millä se hiilaa kanssa, koska täällä on kuitenkin hyvät just HP Special Defense on luonnostaan hyvä, sitä ja kurse nostaa sen defensekin hyväksi. Mikä ei ole muutenkaan kuin mikään huono. Niin. Toivon mukaan riittää se ihan leftover. Mut yksi mitä, jos se ei riitä, niin sit voi tehdä sen resto chesto. Mulla on periaatteessa pari yritystä siinä, että... Voin sit sen jälkeen spämmin bodyslammin niin kauan kuin jaksaa ja... Eka boostaa sitten vaan spämmiä noita muita. Se on vähän siisi, mutta täytyy kokeilla molempia, mikä kummi toimii paremmin. Mut juuri nyt... Taisi niin, Meliodrami pois. Meliodrami on hauska, eli mä tykkään sit, se on vähän semmonen hauska, mutta nyt toi Azumarill on meidän tähkinen Belidrummaja.
Mut sit mulla on toiset velitrummajat siellä. Laatikos. Vähän kattoo mitä toi Infrared Pop Solar Beam. Pitäisikö tässä Sun-tiimi tähän väliin? Se on joku Sunny Day kyllä. En mä kyllä sitä aio tehdä oikeesti, mutta se on itse Sunny Day. Okei, keski. No itseasiassa, ottakaa Rose Red liiri. Toxic Spike ja sitten Sunny Day Infrared Beam varten. Ei se on vähän kikkailu, eikä oikein. Ei oo mitään järkeä. Sarvonella muutti, niin voin heittää sen takas PC-boksiin. Ai sä vaan täytit sen deksi. Ei muut käyttöä ollut. Ei mulla käy mitään muita sopii TM:iä, ainakaan Inferable siis. Se kyllä oppii... Vitsi se oppii paremmin fyysisiä hyökkäyksiä, mutta... Mennä vaan tehdä sitä fyysinen hyökkää niin kuin mä alun perin suunnittelin. Mut sit taas kun mä miettin, että mulla on niin paljon muita fyysisiä hyökkää, niin mä haluaisin myös special hyökkää ja Inferable osaa hoitaa senkin homma. Niin sen takia mä haluan sit special hyökkää. Kun mä ainakin... Mut tähän oli selkeästi lisätty, en mä tiedä onko... No power punch ainakin oli lisätty sille. Et vähän on ehkä ajateltukin, että se on... No se okei, se on fighting tosi puoliksi. Mutta kuitenkin sen statsit, nehän on... Samat. Käydään kurkkaan, että mun pitää, mä menisin käydään kurkkaan toi move tutori, mut se vaatis hard scaleja, mitä mulla ei oo, mitäs mennä kalastamaan niitä. Ugh. Kato vaan sille joku huikee isku, minkä mä hullon videos menen kattoo, pitää priilata se, pitää videon kokonaan uusi. Ai että, se ois taas hauska. Sitä on teitä niin paljon jo, että ugh. Ei vaan sit vaan mä keksin jotain muuta. Mun mielestä mulle ei ollut hardscale. Mä käytin viimeisen, kun mä evolvasin ton mammospaine. Uff, ei jaksa mennä keräilemään. Eli undergroundista niitä saisi myös, mutta helpommin niitä saa, kun mennä kalastelle. Mennään kalastaa yksi. Väärä ovi. Taas meidän vanha tiimi tän. Ihan vaan kun mä tarvin mun Thief. Thief liki. Mitä kaikki? Oho! Give, älä give sillä mitä. Vaaditan koko tiimistä ton. Mennään meidän vanhalla porukalla tonne kalastele. Itse asiassa hetkinen, tässä oli joku juttu. Joku niin Absol kärkeen, kun sillä on superlakki. Mut Tick L mukaan, koska sillä on Thief. Joo, mennään täällä. Otetaan kelluke meidän kanssa kävelemään. Good and sleepy. Hmm.
Ootko olleen kieltä nappalla? En oo. Mä oon säästynyt vähän striimijuttuja sitäkin varten. En oo oikeastaan käynytkään siellä pahemmin. Hain ne jotkut itemit sieltä, mutta en oo itse sitä juttua. En oo perehtynyt siihen ollenkaan oikeastaan. Ramanas Park. Siis mulla oikeesti, mä oon tossa off-streamissa just aika lailla grindallun, breedallus ja muuta, niin mulla on silti tämmönen 126 tuntia alla, vaikka mä en oo, mulla on vaikka kuinka paljon tekemättä asioita tässä vielä. Super Thunderbird, kiitoksia hostista. Tervetuloa. Mites meni? Ice Ages. Mulki on täällä tämmönen manu. Tässä mulla on kolmekin manu. Siellä on Omar. Mennään pistetään vierekkäin. Koko perhe. Siellä on Omar, se on ensimmäinen näistä. Sitten se sai Mamospan nimisen lapsen ja sitten se sai Dumlen nimisen lapsen. Niin tässä siinä välissä oli monta muutakin muksua, mutta noin enää mitkä mä otin käyttöön. Jossain boksissa on niitä loput muksut. Tai itse mä saatoin heittää ne myös tuntemattomille ihmisille. Kyllä se menee jepa. Saattoi mennä ehkä käydä hieman pitkästyväksi, mutta kyllä se sen läpi pelaa. Joo, aivan joo. Se näytti ihan mukavaa semmoiselta sen ajan tusina tasoloikalta. Niin isomman charminsa mä tykkään. Tai riippuu tietenkin aina. Mutta se on niin isomman charminsa. Joo, sellainen se onkin, jep. Skinen jaksoi tahko. Joo, siis tulee saman tien joku... Se mä tiedän, jotenkin mulla tuli joku monsterinkki mieleen, kun mä kattelin sitä. Mut se on ihan sama kategoria. Tai genreä, että tusina tasoloikka. Mä oon kuullut, joku vähän uudempi. Tai en mä tiedä, olisiko se ollut. Ei se mun mielestä ole samaa. Mut joku Ice Age, missä kans pelataan sillä... Oho, kato, mä en otelta vastaan näkö ikinä. Cool. Mä oon aina juossa toiselta puolelta. Tai se nimenomaan selän puolelta. Niin, joku uudempi tommonen, missä on se hemmeti oravan. Switchillä joo, ja Steamissa se mun mielestä taisi olla. Ja... Niin, sitä jotkut jopa ihan, joo, Scratch Nutty Adventure, joo, joku tommonen joo. Myös joku jopa kehu, että se olisi ollut hyvä. Tai mä tiedän, onko se joku hyvä vai... Hyvä verrattuna siihen, että se on semmoinen lisenssipeli. Että se on kuitenkin kaksi eri asiaa. Mut niinku... Pääsemmin mä oon kuullut sen positiivisia juttuja. Siitä pelistä. Me ollaan kuule sapeliminossa tekee parasta asiaa videopeleissä. Arvaa, mitäs meinaa. Siihen on vain yksi oikea vastaus, ainakin joidenkin mielestä. Jokaisessa hyvässä videopelissä pitää olla tämä asia. Mä en ole takavasta näköikin otellut, mä oon näköjään vältellyt näitä kun nimiä aikaisemmin käyntiin kerron. Mä oon käynyt täällä useinkin grindaa näitä hardscaleja. Tai no, siis mitä me ollaan tullut tekemään? mistä niitä? Hyväisyydet pitää olla sumpe, no sekin on totta. No tässä on kyllä sumpe, sen meidän raivali on sumpe. Tässä on se kyllä. Videopelissä ei ole muuta parasta kuin kalastaminen, jep. Siitähän me mennään tekemään. Kuusi matsampi Absol. Sä oot level 8, mutta sun pitäis hoitaa se, mutta... Hyvä.
Tai mulla on absurdi sen takia, että on kerroksilla on superlakkia. Neverlakki, mutta... Hei, ai niin, Riisuu. Riisuu on taas mukana silloin. Pick upi. Oo. Oh. Pointa aikoja, kun pelattiin peruspeliä. Kerätti, Riisuu keräs meillä kamman. Jes, onks hän löytänyt mitään? Oh, TV. Mennään sammuun. Blokkaa just tuon, mitä floottaa. Kellukes seems very happy. Mennään tuohon. Voisin rannaltakin kalastaa, mutta mä en tykkää mennä tähän kalastaa. Tässä on hyvä paikka. Ja sit kans tää vielä. Tässä saa 4 itemiä noihin key itemiin. Mä tykkään mitään aina 1 itemiin kerrallaan, kun sitten se valitsee automaattisesti aina sen suoraan sen 1 itemin. Mä tykkään mitään vain 1 itemiä kerrallaan rekisterissä. Ei tuu sitä menuakaan ollenkaan, että mitä haluat käyttää, vaan se menee suoraan siihen. Erityisen hyvä erityis grindaa tässä, kun toi VS Seekerkin, niin nopee heittää se vaan. Ei tarvi menuilla turha. Ja sit mietitään lavadiskejä. Lavadiskejä täältä näin. Ai nyt mä lähdin pyörimään, mutta väärä tyyli. Pyörädosi. Mites Saperion tai Pokemonin pelailu? Onko edistynyt? Onko jo liika voitettu? Mikä on kurkki? Paljon sun pelon tuntee? 45 tuntia. Katsotaas. Mä saan Dreddykin pelaa. Mä huomasin, että Metroid Dreddy pelailee. Katsotaan. On parikymmentä tuntia. Tänään vaan yhtä. Ei mennä nauraskelemaan siellä, vähän pitää. Tai hyvä, kun voi vakoilla vaan tolottiin. Joku jahtaa munia. No, hyss. Mutta siis silloinkin viime sunnuntaina, kun mulla olisi 10 tunnin Breedo-striimi, niin mulla oli tosiaan, mä olin 2-3 tuntia ennen striimiä tehnyt sitä. Sitten mä jatkoin sitä aamu yhteen vielä. Sen striimin jälkeenkin. Mä söin siinä välissä. Uppernappi. Et, sekin oli kunnon sessio. Siis mä töissä oli vähän sekasi olla seuraan päivänä. Vähän tämmönen pöllähtänyt olo. Xenosto. Mä en oo oikeastaan miettinyt sitä vaihtoehtoa. Eiku niinku tää tulee, niin mun mielestä vaan tolla ongella. Ei tää... Vai... Joo, mä aika varmaan tulee vaan ongella. Oh, kato, heti alkoi pelaa. Huore eka Pokemon Diamond. Otellaaks, Saper? Ja mut sä näet mun liikkeet, emme voi tehdä niin. Mä uskallin, että sä haastaa sen takia, kun mä tiedän, että sä oot pelannut vielä niin paljon. Sun mainitsyy. Mulla olisi ehkä jotain maiksi. No niin, se tuli eka Love Disc. Okei, mä voisin nappaa sen joo, mä tykkään vaan tiiffas. Ei tarvitse tulla palloon johonkin perkeleen Love Disc, koska se on Love Disc. Itse asiassa...
Mä en tätä vielä tein tänään. Tätä toinen maailma on hauskaa se tässä pelissä. Mennään randomille treenaamaan tai egeä. Se on kans maailman hauskinta. Noni. Hello, Ibrahim. Okei. Eggi. Koska mulla on egei täällä tossa liikaa, niin... Treidit, come on, vaira. Ei. Huu! Come on, vaija. Come on, sä haluut vaihtaa. Sä haluut tietää, mitä eggis on. Come on. Do it! Mä haluun sun hoohin. Okei, mä tarjoan sun Ditto. Se on toinen, mitä mä voin tarjoa aina. Mä voisin tarjoa mun 5 IVC Pokemonit opa, kun ennen huolin niitä, kun ne ei katsota statse. Okei, siellä on Ditto. Tää on vaan näitä lukia. Joo. Ei, tää on taas vaan näitä, mikä haluu näyttää sen Pokemonen. Mennään pois. Tää on ilmiö, mitä mä en ymmärrä täysin. Selectin tauniin asti olen mennyt, okei. Okay. Onhan se jo jossain jo. Onks siis niinku 4 salia vai 5 salia mennyt? Onkin 6, en mä. Tai siis se ei oo siellä jossain sali, mut se ei mennä. Viis vissi ainakin. Noni. Konnichiwa! Noni. Nyt otat egin mut. Mitä tarjoa se Ditto ekana? Rikko se jää. Se luottaa sen jälkeen, mutta siinä, Eggi. Okei, voin mä Ditto, okei. Okei, ota, älä peruuta, mä haan sun Ditto. Mä oon pelkänä lähteä, vaikka ne venää yllättävän pitkään. Saadaan Japan Ditto, vaikka meillä on, Okei. Meillä on sama idea. Tän jälkeen varataan Eggit. Se varmaan ajattelee samoin. Täällä on transformi. Hups. No ei. Sinne meni. Tää oli vahingossa transform Ditto, minkä se sai. Ei mitään, ei oo mua ainut. Ei mua ainut transform Ditto. Hups. Joo, sinne meni aika hyvä. Siinä on se parempi ability. Mä sekoitan nyt ability ja... se lähti pois. Ei, never mind. Mä katsoin sen liikettä. Ei, en antanutkaan. Mikä se ability? Ei se ole kuten transform. Se on toi. Joo, ei, en antanutkaan. Mä luulin jo. Koska mä pistän niihin eri boksiinkin. Mä pistän ne... Mikä se ability nimi on? Imposter, se on se ability, joo. Mä vaan säikähin, kun se meni äkkiä ohi sit. Alkoi tasoin päässä se Japan Ditto-biisi Metamono. Oho. Mun lempi Pokemon-biisi on kyllä, no Slowpoke on kans hyvä, mutta... Joo, humpe. Imposter on se, se tekee sen, että... Se muuttuu välittömästi vastuuttaessa. Ei tarvitse käydä transform-liikettä ollenkaan. Vaan se muuttuu heti, kun Ditto heittää kentällä, se muuttuu vastuuttajaksi.
Niin se Magikarp biisi on paras. Se on the best. Niin nyt tuli muuten uusi mahtava animaatio, se Bidoo vs Big Stand. Se on, mä ehkä tiedän mikä te liittoo, mutta mä en kyllä nyt kuule sitä pistä välillä, ettei mitään. Me tarjotaan oho, sulle. Joku mainos. Joo, mä tuttuun näköinen, niin kuin muuten melodia. Mä pistän välillä, että kun mä en kuule sitä. Ja sumppe, jos se chainaan vittoin, niin tai itseasiassa on aina tapa saada hidden appeli tällä hetkellä ainakin ilman ability patchia. Niin, jos se puska heiluu vähän eri tavalla, niin sit siellä on toi. Antaa yksi elekidi tää. Tää ei oo hyvä, antaa silti. Trade. Niin se puskahelu on eri tavalla, jos siellä on hidden ability Pokemon. Ja jos siellä on shine, niin se kiiltää. Periaatteessa voit vaan resettaa sun radaria ja toivoa parasta, mutta se chance vaan paranee, mitä pitemmän menee. Vaan ihan nyt. Joo, mutta se todennäköisesti aika pieni. Okei, se vastaa Eggi. Eggi väli on kivoi. Se voi olla joku yllätys. Kyllä sen erottaa, jos se olisi tullut sen, kyllä sä olisit huomannut. Tää mä tiedän, jos ei sitä ota kattoa, tai tiedä kattoa, niin ehkä se menee ohi. No varmaan Hidden Ability Patchilla taisi olla. Oliko sillä joku fixed chance, että se tulee, mutta sillä sainipuskalla sillähän on. Ei! Okei, otan lisää. On joku muu eikin. Toi joku muu. No joo, ei täällä vaan näytellä Pokemoneja nyt vai. Otan mun. Siinä on 5 IV likitun, ota se. Fine, ota muujenkin. Slowpoke, please. Hei, okei, Venä, mulla on slowpoke. Miten mä kun tota anna? Se on mun 5 IV slowpoke. Siellä on huonompi. Ota se. Tai tässä oli silki vissiin 5 IV, mut special defense vaan pretty good. Mä en oo sen nimeä huomata ollenkaan. Nyt kun se sai mitä se halusi, niin nyt sit parempi ottaa Eggi. Nyt on parempi ottaa sit Eggi muut, hei. Ei se on se oma Eggi. Mutta ei tota Eggi, kun se mä annoin sille jo. Siit Eggi. Ota Eggi. Noniin. No kiitos. Saadaan Eevee. Se on kiitollinen Slowpokesta. Ja parempi ollakin Nilivel. Se yksi pitää se hinkaa toiseen, mutta koska se oli vähän huono. Huono Eevee olla. Ei täydellinen, mutta kuitenkin 5 Eeveestä on helppo hinkata. Ja voli. Eevee. Jep. Okei. Täällä on se vielä elekidi. Toski on tää eriäkin. Heitän tää vielä. Turtwick. Okei, elekidi. Missä on Anta sille Märille. Ei tota Märille, yks oli jostain muualta. Anta tää.
5 CV, mutta speed huono. Come on, ota se. Hei taas, se ei katsota statsei. Täällä on hyvää abilityä kaikkea. Hei, Sneasel itseasiassa, mulla ei taida ollakaan. Speed on huono, oh well. Sitä varten silloin, tai sille itseasiassa ei oo sitä. Sitä Aqua Jetti, ja sekin pitää priidaa sille. Itse ei täällä varmaan on, koska mä oon niin priidallinen. Täällä on tää varmaan Aqua Jetti varmaan luonnosta. Eli se voi olla ihan hyvin pärjätä. Hei, tää oli Sneebel. Nää on mullakin jäs niin. No ei se mitään, katsotaan. Ihan huono. Ei edes täydellinen. Katsotaan, olisiko joku huono toke. Ei tarvita siltä sitä eki. Come on. Sä oot tota tarvinnut mulla usein nyt jo. Okei, mitä mä tarjoan? Mennään pois. Mennään takas kalasta. Tähän tämmöset pyöräilykset, moi moi! Jee, saatiin. Hei, täytyy katsoa mikä Pokemon se mahtaa tulla sieltä Eggistä. Yhenkin mä yksin sain vaan. Se ei. Eiku niin ei, onko se vaan niinku Egg? En mä tiedä. Ei ole pakkohan se alkoi sanoa, ettei voi nimetä. Se mä haluun melkein pitää tää sen takia tää. Ei. Mitähän siellä olisi? Mä en selvittää mitä se legissä. Onko se lähellä hatchingi? Doesn't seem close. No, ei se mitään. Ei tän toimi. Ei meinaa ei. Ei koske. Niin ei saisi koskee muni. Ei sais. Dilleröitä vaan, come on. Pätkivällä, ajaa. Kato, käy näköjään punaisella, joo. Katsotaan, seurataan hetki. Poistuuko itestä vai pitääkö tehdä jotain? En tiedä, näin mä kyllä pitkään mennyt striimalla. Tämän piti olla vaan tämmönen katsausstriimi, niin jos nyt tulee jotain ongelmia, niin mä alkaa säätä. Kattelin muualla. Tässä karkuun. Modemisella huutaa hunaa niin. Mä oon kyllä miettinyt mitä hommaa kyllä oikeesti. Vihdoin uusi tommonen laitos. Mä panon tässä varanappi. Hirun panikki. Mitä mä painan? Not even ei. Niin.
Pitäis homma uusi kunnon laitos. Eikä tuon tommonen mobiili. Tommonen mobiilireititin. Niin homma semmonen, mikä, missä ei oo mitään akku. Ei tuu mitään tommosia ylikuumenisia. Ainakaan samalla tapaa. Niin täytyy se ei selvittää, joo kyllä. Sitten kun toi pätkii, oh. Ei siinä loppunut niinku toivoa. Eikö ongelma katsoa itsestään? Niin mun kaikki muut ongelmat katoavat. Mä vaan käännän katseen. Mä haluan yhden harskellilöä, tai yhden laavadiskin edes löytää. Streami vaan. Mä jaksin. Mä love disk. Okei, hän se on love disk. Voi perhona nyt. En tykkää kyllä nyt. Päätekemisestä. Marinko, en keksi minkä sen voisi aiheuttaa. Täällä on juoksemalla, se on vähän esikattelu. Joo, ei varmaan tullut pyörimään. Joo, niin mulla on se repel. Otan välillä kyllä, sen nyt ei pitäisi kaivittaa mitään. Kumman käynyt sitä uusiksi, ei minä haluais pätkiä tämmöstä. Mennään se egi hätsäämään ja toivotaan, että se on edes jollain tasaa siirtää. Tuossa siellä on joku egi, enkä yhtään tiedä mikä voisi olla. Tarvitsen mitä mä viimeksi on tehnyt. En edes muista. Tätä pitäis. Käydään kurkka. Mikä mun viimeinen projekti on ollut? Svinuppi, ai niin joo, mä tein uuden sen. Se on toi Dumle. Dumlehan se oli. Siis miettii silloin viime striimissä, kun mä sit pelasin tää silloin, no viime sunnuntaina. Ja mulla tuli 100 tuntia täyteen tässä. Toki tässä on varmaan jotain aikaa, että mulla on jäänyt konsoli päälle joksikin aikaa, mutta kyllä mä silti väitän, että 10-15 tuntia ainakin tullut pyöräilty tässä. Niin kuin jäi tässä tällä viikolla jo. On niin muutakin duuni ollut. Just ne eri priidaustouhut, että on muutakin tehnyt. Ehkä
10 tuntia varmaan ainakin pyöräillyt. No siis pelkästään striimi. Toki siinkin mä tein vähän muuta. Mä kävin välillä niitä treidejä tekemässä muuta. Mut kyllä siitäkin varmaan yli puolet oli pyöräilyä ees taas. Kuntopyöräkyt käy kiinni. Ja semmonen, missä on oikeastaan inputtiin niinku switchiin. Et niinku. Sen ulos pyöräily tota. Toki sitä vois pyörää muuten vaan ja pitää tätä nappia pohjaa, mutta ei se ole sama se. Kyllä nyt varmasti kun insinööri saa tehdä semmosen, mikä ottaa inputtia vastaan. Sille äkkiä jarrata itestä, kun tulee au! Joo. Oi vitsi. Tulee viile, voi olla. Todennäköisesti se on briidellyt jotain kanssa. Taikka sitten joku on treidannut sille Tonia. Ja niin. Miten se... Ponita. Se nimi on siis Low Poke, please. Kai se nyt oli edes jonkinlainen. Oliks se joku random ponin? Missä se? Ehkänä. Eikö tossa? No ei oo, tää on ihan perus. Perusponita vaan, saatana. Tuleekohan tuo nyt ei is hatching vai tuleeks egg? Tai saksaksi teksti ylipäänsä. Ei siinä japania kesken kyllä tullut. Voi pätkiminen nyt. Mulla olisi nyt meinaa pitkä viikonloppu. Huomen töitä, mutta sitten maanantaista vapaata. Mä toivon, että tää on joku tilapäinen ongelma. Koska olisi ihan kiva striimaa. Jos nyt piirron pääsi jatkaa sitä ihan tarinaakin tässä pelissä, pääsi sen nyt läpitees. Ennen kuin tulee se Arceus. Mä itse tajusin, mulla muuten alkaa... Mulla on talviloma tossa samaan kuin Arceus ilmestyy. Mulla on aikaa pelailla, että siis kunnolla. Kunnolla. Heitin vaan joskus johonkin, olin unohtanut, että mulla on se nytten, mutta sattuu hyvin. Määritän lomani Pokemon-julkaisujen perusteella. Pitää kyllä tilaa superaikaiset, ettei taas se posti, kun laiskaa hakee, niin... Niin. Oh, noni, A is hatching. Ei käy, ei. Tunnissa.
on. Jaha. Ah! Nice! Ei tarvinnut spiritombia hakea perinteisesti. No perhana. Forbidden Pokemon, ui. Forbidden. It was banned Fisher in an odd keystone as punishment for misdeeds 500 years ago. Toni Jouti Pokemon, niin. Tää oli joskus siis, kun teillä oli mitään heikkouksia. Ja nykyään sillä on feeri heikkous. Okei, okay, cool. Kai toi on tässä hyvä sitten. Joku sen breedaus kuitenkin. No speed on besti. Mikä hyvä e-gruppi tämä mahtaa olla? En mä tän tiimin ottaa, mutta ihan mielenkiintoista kaverin puolesta kysellä. Spiritomb. En ole robotti. Ääni kuin miau, ois kuunnella. Niin onkin vähän. Katsotaan, mikä tämä gruppi mahtaa olla? Tää on Amorphous. Eli, mulla ei taida semmoista olla tällä hetkellä, mutta... Mä saisin Shelloksesta helposti, se on Water kautta Amorphous. Eli jos mä teen itselleni ton. Se mun 6 IV Buizelin kautta Shelloksen, niin siitä mä saan sitten ton riidattu, jos mä haluun. Taikka sitten, no niin, muitakin Watereita, mutta kuitenkin Shellos on helppo kohde. Female Shellos jostain. Kauheat sulle joo, en tätä tiimi mennä ottaa, mutta voisin jos mä haluun. Täällä on jo valmis toi Speedikin besti, niin... Toisin täytyy kuulu... Mikähän luonne? Mild. Se on varmaan se... Special Diagnosis Defense Minus. Miksi sä tommosen laittaisit täällä? Onko se muuten vaan periaatellut tätä? Mikä on pointti? Tää taisi olla ollut tossa, en mä tiedä. Kyllä luulisin luonteen laittava oikein. En mä tiedä kyllä mikä täällä on. Mikä se taas ylipäänsä menee? Base touch. Mä oon aika tasas defense. Miksi defense halus laskea? Se on se... Defense, special defense, molemmat korkeat statsit. Special attack vähän alhaisempi. Speed todella alhainen. Ei, kyllä se on... Se ei ole laittanut vaan mitään luonnetta sille, mikä on vähän hassusta. Miksi edes oli se egi? Mut se nyt on helppo tehdä itekin, mut siis niinku... Me ihmettelen vaan, miksi. Mitä se on ajatellut? Saksalaiset. Saakeli. Tuplaseivi, pakollinen tuplaseivi. Joo, se oli tämän päivän. Tää oli tämmönen katsoustriimi vaan. Palataan tän pari pian. Jos se ensi kerralla, jos pelattaisi jo ihan sitä story eteenpäin tai se postgame eteenpäin. Tullut pari tämmöstä filler-episode. Totta. Mä varmaan jos heitä hostin. Se tulee toi Games Dunk Week, niin mä menen sitä kattelemaan varmaan itse. Siellä oli tänään Awful Game-blokki, mutta perkele kun olin töissä, niin mä missasin melkein koonaan. Periaatteessa voisi niitäkin katsoa. Siellä on nyt jotain... No Castlevania silleen silti katsoa, mutta... Ne. En tiedä. Awful Game-blokki, se on se paras blokki. Mut missasin, perkele. Näin ihan vähän sitä loppu. Joo, hei. Kiitoksia ensi kertaan. Moi. Toivotaan, että netti toimii ensi kerran paremmin.